Terve, terve taas kerran ja tervetuloa katsomaan, kun Kähäri Akan poika jonkunnäköistä evästä meinas väsätä. Tää tulee vähän intuitiolla nyt tämmönen pastakastikin hässäkkä. Lähdetään liikkeelle siitä, että öljyä pannulla ja pannaan sinne sipulia. Tää tosiaan tuli vähän puskista tää ruoka. Mä mietin, että mitähän tässä nyt oikein sunnuntain iloksi keksis ja muuta, mutta ei nyt tullut muuta mieleen, kun kaivelin jääkaappia ja katsoin, että tuolla on vajaapussi tuommoista palvirouhetta. Sitten on kermaa löyty. Tai siis kermaa, siis tätä kermaa. Nyt varmaan joku siellä kohta kommentoi, että kähäri perkule, etkö sä vieläkään ole oppinut, tuo ei ole mitään kermaa. Näin tulee todennäköisesti käymään. Mutta kaksi purkkia tämmöstä nyt kuitenkin on. Ja sitten tulee myöskin herkkusieniä. Pannaan sinne juustoa. Tämä on Pirkan Emmental mozzarella juustoa. Ja sitten tuota Atrian palvirouhetta. Tälle en kyllä voi hyviä pisteitä antaa, mutta kun kerran menin ostamaan, niin ajattelin, että mä ostan toisen kaveriksi. Tulee samaan tasosta. Aika petistä semmoista höttöä tää on tämä. Maku on ihan hyvä sinällänsä, mutta ehkä jätän kaapan hyllylle seuraavan kerran, en tiedä. Riippuu tietenkin mihin käyttää, mutta hintalautasuhde oli periaatteessa kohdallaan, mutta lopputulos oli vähän tuota huono. No, mutta pannaan sipulia, saa olla reilusti sipulia, pannaan se tuonne. Olenko laiskistunut, en tiedä, mutta olen huomannut nämä verrattomaksi tuotteeksi. Tässä ei maistu mitenkään teollinen juttu. Tää on ihan sipulia, mikä on vaan pakastettu. Tässä ei ole mitään sivumakuja eikä muuta, niin tää helpottaa ruoalla, että on tosi paljon. Noin. Mikäs meiltä puuttuu vielä? Meiltä puuttuu paprika, valkosipuli, näin ikään. Valkosipuli tietenkin menee tuon murskaamin kautta. Mä tykkään yleensä tehdä aina pastan kanssa tämmönen kastikkeen niinpä, että tuossa on kattila ihan kylmänä vielä. Mä valmistan ensin tämän pastasoosin ja sitten vasta rupeen keittelemään pastaa. Se kastike saa sillä välin muhia rauhassa ja maut tekeytyä siellä oikein vimpan päälle. Tästä vaan valkosipulit tonne. Tässä on kaksi yksikyntistä valkosipulia. Koska minä tykkään valkosipulista, sitä saa olla paljon, mutta joka sitä niin sanotusti normisti käyttää, niin varmaan se yksikin riittäisi. Jos ei hurjimaan halua alkaa. Mulla on vaan sitä taipumusta, että minä alan hurjimaan. Mutta makuunsa kullakin. Ihan niin kuin mullakin. Joo, minä sen tuon myöhemmin. Pikkusen pitää pyöritellä tätä. Elikkä siellä on nyt siis tuota sipuli ja paprika ja valkosipuli. Lykätään sinne tällä
tässä kohtaa, tämä on jollain videolla näytettykin, tämä nettikaupan kautta sain tämä murskattua chiliä. Tämä on erinomainen tuote, minä tykkään erittäin paljon tästä. Täytyy kohta laittaa tilaukseen uusi purkki, vaikka eihän tuo ole kuin puolessa välissä vasta, mutta siitä huolimatta, ettei vahingossa pääse kesken loppumaan. Erittäin monikäyttäinen moniin ruokiin. Nyt pannaan tämä palavirouhe tänne. Ai niin, ja sitten eilen avattu palavirouhe. Nyt tulee aika runsas kastike, mutta ei se mitään. Parempihan se on liikaa kuin liian vähän. Noin. Sitten pannaan herkkusiedet. Tuiva, tuiva. Noin. Kyllähän meidän varmaan pitäisi maustaa sitten tätä herkkua. Pannaan sinne musta pippuria. Mikä kävi henkeen? Ehkä laitamme sinne hieman paprikajauhetta. Noin. Oho. Kyllä Mikko osaa tämän homman ainakin. Sotkee minä osaan. Vastapetin liesiä. Ei kun taas uutta roskaa. No mutta. Sitten ei muuta kuin liesi erittäin paljon pienemmälle. Pannaan sinne tätä niin kutsuttua kermaa. Ja voin kertoa, että tässä ei tarvitse kommentoida. Minä olen ottanut itseni tämän vinoilun tästä ruokakermasta jo valmiiksi, että siitä on turha jauhaa. Minä nyt käytän tätä ihan silleen niin kuin kaloreita mitatakseni, tai mitenkä se nyt sanoiskaan, mutta kyllä se navettalikkööri on aika tuhtia, tanakkaa tavaraa. Hyvähän se on kuin mikä, siitä ei pääse minnekään, mutta ei sitä nyt ihan viiti joka paikkaan käyttää. Tässä alkaisi olla suurin piirtein, paitsi yksi ainesosa, joka vielä puuttuu, nimittäin kyllähän minä olen varannut tähän myöskin sitä, mitä kaapista löytyy teemalla koskenlaskija juustoa, mutta mihinkähän minä olen sen juuston oikein nyt sysännyt. Tässä on kyllä tätä toista, mutta ekana pitää saada se laskenkoski ja koskenlaskija tästä. Perinteistä koskenlaskijaa, puolikas, suurin piirtein tämä on jäljellä, niin minä tänne sen sijoitan, paitsi tuosta pitää kokille ottaa tuommoinen ruoanteko ruokahomma. Noin. Nyt kun tämä liuotetaan tänne, pitää tarkistaa suola ja et cetera, ja tässä kohtaa pannaan tämä kattila porisemaan, niin saadaan pastaa kaveriksi. Ja pastavesi viimeinkin suvaitsee kiehua, niin pannaan tänne nyt tätä tämmöistä spiraalipastaa. Noin ikään sitten. Tai oikeastaan riittäisiköhän tämä. Noin. Taas mennään lieden päälle. Voi hyvää päivää. No ei, pannaan sekaisin, sitten varmasti riittää. Tästä voi syödä huomennakin, niin pannaan notchia sekaan. Nämä kun kypsyy, niin alt e braa, eli siis päästään itse asiaan. Kastike on muhinut tässä ja makutestiä otin äsken, niin erittäin, erittäin herkullista on. Ei muuta kuin otellaan
odotellaan tuota, että päästään lautastuomion äärelle. No niin, pastat on siinä ja täällä on kastiketta ja vaikun tuoksu on mitä mahtavin. Tämähän voi tehdä niinkin päin, että tämän sotkee tuon pastakastikkeen ja tuon pastan sekaan tuon kastikkeen. Ja sitten pikkusen yrttiä vielä päälle, niin tulee varmaan niin oikein ravintolatason annos. No, voidaan me tästä tämä sekoitella. Näin, mutta tässä on raaka-aineet semmoiset, että tuota, ketsuppia ei ainakaan tarvi, ei sitten pätkääkään. Ei kun iäntä kohti ja hyvä on. Kinkku, paprika, sipuli ja tuo tuore juusto tai sulatajuusto. Herkkusentä unohtamatta. Kyllä on hyvä kombinaatio. Äärimmäisen herkullinen. Vaikka itse näitä pastaruokia hyvin vähän tuota tykkää tehdä, mutta on nämä maullaan kyllä, kun innostuu tekemään. Nyt tämäkin lähti vaan siitä, että kaapissa oli pari purkkia kermaa. Mietin, mitä hän tekisi ja pasta oli kaapissa ja mä ajattelin, että no, jos tällä kertaa tekisi vaikka tämmöistä. Kyllä kannatti. Mutta tässä tämmönen vinkki taas kerran, niin ai valkosipuli vielä oikein hyvin maistuu tuolta. Aivan mahtavaa. Yrtti puuttuu, muuten ihan hyvä, eli 4/5 voisi antaa tälle. Mutta näihin pastamaisiin tunnelmiin tällä kertaa palataan asiaan. Ei muuta kuin kiitos ja morjesta, moi!